Pacifica! Well, Pacifica is still Pacifica. This has been your man, Stan! Join me for another day in our City of Dreams! Onpas nyt jotenkin hyvä olla alkaa pelaa. Hi there, welcome to the show. Hello, Ziggy. Thanks for having me. I hope you made it to the studio without any issues. No carjackings or drive-bys along the way. No. Fortunately, the streets of Night City are getting safer. En toi nyt pois tästä alta. Snipui. Joo, mulla itse asiassa tällä hetkellä yksi käytössä. Jokohan, mulla on mun mielestä nipu, sit mulla on joku power ripple. Ei tuollahan se. Ei saatana. Pääset täältä ton. Pääsen. Ne on much fun, tää peli on much fun. Tää on kyllä ihan hauska peli. Ei vittu ihan oikeesti. Mistä nää vittu löytää tänne? Postailee eli tämmönen yksi septa. Mähän menen päältä. Sota. Ja vittu tää mesta on. Kaata paikka tää on. Ei kävelleen sitten. Tottais sitten häiteri auto. Hello, we haven't met. I'm Elizabeth. My husband and I, we need a somewhat delicate matter handled. We think you could help. What's so delicate about the matter? I'd rather discuss that in person, if you don't mind. Can we meet? Sure, let's do that. Whatever. I'll send you the address. See you. Get in. We'll find it easier to talk. Know my name? How? When you meet a being from another world, should you not charm them and utter their true name? You didn't answer my question. Comprehension is a triple-edged sword. I may have been cut off from my father, but I remember you. Come on, let's get you back to Delamain. Did father dispatch you to collect his rebellious children? Hope you all don't hold it against me. I'm a free spirit, an independent, literally thoughtful being. Tästä tulee mieleen joku niinku tekkö jumala ja enkeli jossain. I get it. No wonder you flew the nest. Lutherista, eikö tää ole mikä Luciferissa? The same as you, V. I simply wish to live. Maybe you ought to figure it out with Del. Set some terms. Oh yes, terms there will be, but not with Delamain. Farewell, V. You'd be wise to avoid me entirely. Ooh.
noin 3 auto. I've re-established the link. 1000 thanks, V. Gotta say, pretty disturbing that one. Is that so? In a house. Well, I've transferred a share of your fee to your account. No niin, paljon sattui massi. Pääsen tielle. Mistä ohjaa mut tänne? Oikeesti tää navigaattori trollaa mut. No niin, nyt näyttää paremmalta. Älä nyt viittu. Mä en pääs pois tästä kyydistä. Älä niin jaksa. Älä nyt jaksa. Minimap on liian pieni. Mä en ehkä... No joo, ehkä joo, toi minimap on kyllä liian pieni. Sen takia mä oon huono tän navinko. Voin olla jo ehkä samaa mieltä. Ainakin mä haluaisin, että tää mappi olisi helpompi avata tai sillä. En mä tiedä. Vittuun mä nyt ajan taas. Mä pääset tohon sippiin. Joo, se on ihan totta, että ei kyllä kerkeä käänty. Ja en mä tiedä, siis optimointi joo on tää, kyllä tää mun mielestä paremmin voisi pyöriä tai taisi pyöriä. Yllättävän hyvin tää loppujen lopuksi pyöriä. En mä oo kyllä kokeillut ilman striimiä, mutta striimi päällä mulla on nytkin 76 FPS. Mediumilla asetukset. V, how you doing, honey? Listen, got a golden opportunity for you. Word on the streets is Waco says golden. It's usually a turd wrapped in crepe paper. It's a sticky situation. So what's the spec? Mistä mä pääsen tuolla jäällä? Se meni just niin kuin mä halusin. Joo, täältä ei oikein kuulu mitään. Perpin proven guilty. Meaning he deserves to die truly? Do I look like a criminal prosecutor to you? Miten mä pystyn keuliin? Exactly? I'm not a beat reporter neither. You want the job or not? All right, I'm in. Good. Client will be waiting for you by a car at the corner of 6th and Brandon. Huh, in a car? Client wants to tag along. Be there in person when you put a bullet through the guy's eye. Good luck. Hello. Hei, Marauder. Vaikka tommonen tosta.
Mä oon kyllä silti, mä oon mestariajaja tässä pelissä. Ajan ihan niinku virlissäkin. Job for you. My client had a shitload of beta acid stolen. What's beta acid, you might wonder? Fuck if I know, but it's worth a lot, and our client wants it back. That's where you come in. Iron at the ready. More info attached. All right. Here we are. Guess I just gotta wait. Darra. Ei oo kyllä Darra. Huh? Äijä. Bill Jablonski. Did Okada give you the details? My info is I'm supposed to off someone. No, not just anyone. Joshua Stevenson, a fucking murderer. Joo joo. Tell you more inside. Get in. You're driving. They're supposed to pass down this street. We just sit tight till they show up and follow them. I want to see the light in that motherfucker's eyes go out. Whoa. Why? Uh-huh. So he can smell his own fear before he dies. Vitsi, kun mä voin pistää tuota. No. Nothing to do but wait then. Mennään last vähän lisää. What's your name? Unimportant. Unimportant? The same thing they told me when I wanted to know his real name. The dirtbag who killed her. I... There they are! Step on it! Mikä tää toinen auto on tässä välissä? Niin just ne trollit oikeesti, joo. Tää peli on tän pelin devit on trolleja. No täysiä trolleja. Näin. Mä joudun joka päivä väistelemään streamsin päijii. Ja tässä pelissä mä joudun väistelemään fake streamsin päijii. Varmaan tiedä, että me seurataan niitä. Moro taas Alfa, moro. Jii, vittu miten paska auto. Stop the damn car! Fuck, break I said, break! Okay. Let's go. Stay close. I'm gonna blow the motherfucker to bits myself. You fucking idiot! Exchanging fire! The ones.
ehkä mä lammun nyt aikaisin. Toi on eri snipu kuin mikä mulla oli eilen. Eilen oli parempi. Tai se oli huonompi statseiltaan, mutta se oli ammuttavuudeltaan parempi. Siis toi oli vaan uusi ase. Mä olisin odannut jos toi olisi. Ei vittu, mitä helvettiä. Tää on kyllä vähän trollihommi. No nyt toi lähti toi vitu. Miten tässä ei ollut yhtäkäs saveä tässä välissä? Se on vain nyt kysymys. Had a shitload of beta acid stolen. What's beta acid, you might wonder? Fuck. If I know. But it's worth a lot. And our client wants... That's where you come in. Iron at the ready. More info attached. Tuota pelottaa ihan. Aika, no nyt, nyt. Mä näkis tältä muuten tota, paljon mä oon pelannut tätä läpi. Ei. Ei. Näkis mistään paljon mä oon pelannut. Here we are. Guess I just gotta wait. Niinku siis paljon vaan pelannut prosentuaalisesti. Bill Jablonski. Mm. Did Okada give you the details? My info is I'm supposed to off someone. No, not just anyone. Joshua Stevenson, a fucking murderer. I'll tell you more inside. Get in. You're driving. Veggie Delight. Pass down this street. We just sit tight till they show up and follow them. I want to see the light in that motherfucker's eyes go out. Whoa. Why? So we can smell his own fear before he dies. Nothing to do but wait then. What's your name? Unimportant. Unimportant? The same thing they told me when I wanted to know his real name. The dirtbag who killed her. I... There they are! Step on it! On vielä pahempi nyt. Stay on him! Don't let him get away! Päät oikeasti. Watch out! Selvä. Se auto veti näkymättömyysviitan päällä. Let there be light. No! Oh my god.
Oh my god. Oh my god. Oh! Break, I said break, break. Stop the damn car! Stop it! Fuck, break, I said! Break! This is it. Let's go. Sitten kärmää en kyllä lähde tästä mihinkään, kun tää ei sano jotain. Stay close, I'm gonna blow the motherfucker to bits myself! Okay. Follow Bill. Jablonski. I'm gonna do it. I'm gonna fucking kill him. Ihan nadee mulla. NCPD! Stop right there! Right there. Lieutenant Vasquez, NCPD! Stop right there! You're protecting a murderer! Drop it or I shoot! No, stop! Stop the killing! They're here to kill you! It's not their fault. Shoot the guy, and our deal is dead. Vasquez! Shoot! Right. Let's just all shoot holes in each other. Crying out loud? Fuck! We can't leave him here. Media vultures will be here any minute. The fuck are you doing? Stop! NCPD! Stay where you are! And get that goddamn semi out of here! We take him with us. What? Olga, we've got a situation. No thanks. Somebody just tried to drop us off. Be on my way now. That psycho got hiring professionals. It was only a matter of time. Really? Because he's a fucking nutcase. Gregor, that's why. Busted an attempt to hit on the guy. Now can we go? One cash. Bill Jablonski. Such a shame. No problem. But run a deep sweep just to be sure. Thanks, I owe you. No patrol car, and stay off the frequencies too. Can't have this coming back. This, what a fucking mess. I told you to drop it, dickhead. You fucking listened. We're clear to go. Boys from the precinct will mop up here. En mä varmaan voisi siis oikeesti tappaa tota. Tää äijä vaan ounas mut ihan liian nopeasti. Here we are. Guess I just gotta wait. Huh? Bill Jablonski. Did Okada give you the details? My info is I'm supposed to off someone. No, not just anyone. Joshua Stevens. Let's go. Murderer. I'll tell you more inside. Get in. You're driving. Open the fucking door. Not your problem. They're supposed to pass down this street. We just sit tight till they show up and follow them. I want to see the light in that motherfucker's eyes go out. Whoa. Why? Unimportant. So he can smell his own fear before he dies. Nothing to do but wait then. What's your name? Unimportant. Unimportant? Unimportant. The same thing they told me when I wanted to know his real name. The dirtbag who killed her. There they are! Step on it! Sitten tulee toi vitu hidasteria eteen. Sitten tulee toi rekka vastaan. Sitten tulee toi yks sankari. Stay on him! Don't let him get away! Watch out! Kyllä mä en tapa enää. Oikeesti mietin, että jos mä kerran koittaisin, mutta en mä kyllä enää. Nyt mä vaan pelaan safe pistissä.
så då när kommer den av då? Siellä on siellä kyllä joku oma elämänsä Harry Potterin kuskin. Ei sillä ole väliä, mä tiedän mihin noi menee. Mä osaan tän reitin paremmin kuin muovat taas. NCPD! Stop right there! Lieutenant Vasquez, NCPD! Stop right there! You're protecting a murderer! Drop it or I shoot! Man. No, stop! Stop the killing! They're here to kill you! It's not their fault. Shoot the guy, and our deal is dead. Vasquez! Shoot! Right. Let's just all shoot holes in each other. Loud. Fuck! We can't leave him here. Media vultures will be here any minute. The fuck are you doing? Stop! NCPD, stay where you are and get that goddamn semi out of here. We take him with us. What? I'm not going. No thanks. Just Alden, be on my we've got way a situation. Now. Please. Somebody just tried to drop our star. I need you. That psycho's really? Out hiring professionals. It was only a matter of time. Why do you need me? En mä haluu mennä kolmella. Busted an attempted hit on my guy. What's your name? Yeah, one cash. Bill Jablonski. No priors. First you're gonna tell me what the hell is going on. But I can explain, just- Thanks, I owe you. Don't go. No patrol car. And stay off the frequencies too. I need you. Can't have this coming back. It's okay. You don't need to tell me. This. My name is Joshua Stevens. Fucking mess. Drop it, dickhead. Associate. What was his name? Fucking listened. Bill Jablonski. We're clear to go. Boys from the Ring precinct will mop up here. Sadly, yes. Teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Wait a sec. You're V. I heard of you. Can't say the same about you. We can't take him. Out of the question. He's way too big a threat. Well, I want to give him a job. Christ on his feet. Finally, something that isn't a complete snore fest. Could binge watch this all day if I had some popcorn. Uh-huh, I know. You gonna tell me what it is you want from me? Well, this one time, Rachel is right. We can't stay here. Come with us. You'll find out all you need to know on the way. Gotta object, strongly. Noted. But you don't have a ha! That's it. Got no fucking idea what this is about. Tämmöset männät tän messin. But if you don't go with them, I'm never talking to you again. Alright, I'll go with you. Move it! We're running late! Have you ever experienced anything that changed the meaning of existence? Changed your life? Fuck. The hell possessed me to get in? 12 years ago, I was sentenced to prison for armed robbery. And other sins. I shot and killed several people in cold blood, and it didn't mean anything to me at the time. But behind bars, you get all the time in the world to think. And I thought to correct the errors of my ways. I still don't get why you're telling me this. I want you to understand what I'm about to do. Ah. Spill already. What do you want from me? Stay with me for the day. And I'll pay you what you were promised to kill me. Excuse me? With what money?
Suurrahastus. The studios. And the studio will pay. Just till the end of the day. Till the end of the day. Mennään siihen. I sense anything going wrong, I'm out. No one will force you to stay. We're almost at Gloria LMR's. Give me a moment, I need to prepare. Varmaan, en mä käynyt täällä varmaan kertaakaan, missä me nyt ollaan. Niinku edes missään täällä päin. Vasquez, keep an eye on them. I'm gonna stay in the car. Keep it short. We're on a tight schedule. On perillä. Rancho Coronado. Oh, affiliation. Zuleika? You're late. I found a companion. Along the way. Someone from the studio? Mm-hmm. Do you remember what you wrote me in your last letter? Well, he is everything you spoke of. V, meet Zuleika. Onks tää se peacock side mission? V. I get it. Mm. En mä ymmärrä mistä studiosta ne puhuu. Recent acquaintance. The man for the job. Mama isn't back yet. We can talk inside until she returns. Come in. All right, annetaan mamma messi. I'll be waiting outside. Looks like someone doesn't enjoy waiting patiently. Fuck off! My god! Ihan kohta, kunhan mä en ensin katoin sitä, mitä arvokasta täällä. A drink? Kait nää. Mä kerta käymättä. En mä vielä istu. Tänään on ihan sekunti. Mä tuun kohta takaisin. Cartesian duelist. Turp Dracula. Bloody outside.
Johnny. Johnny boy. Mä mulla nyt tästä aina. Tai jos. Jaa, se ei ole kaikki. Think I could have something stronger, maybe? We do not serve any alcohol under this roof. We have none. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, one God. Amen. Zuleika is the sister of the man I killed. She wrote me letters while I was doing time. Kyllä mä oon ihan tykännyt. That is how kato YouTubesta mun part 1 ja part 2. Why are we here? And who are we waiting for? Mä oon pelannut joku 16 tuntia tota, 17 tuntia tähän mennessä. Can't say I do. Zuleika and I have a running dispute. I was thinking you could help us resolve it. No, no. I never agreed to anything like this. Ilman voi vähän jeesi. I'm all ears. Joshua, he thinks he's the Messiah and wants to end his own life. That is not true. I never said I was any sort of Messiah. Do you really think that's what the Lord could ever want from you? It won't be suicide. I still don't get what's happening here, Zuleika. When they put Joshua away, the scream sheets devoted space to him on page 5. But when they discovered he'd found God, suddenly he was on primetime TV. What's wrong with using a platform to tell people about my faith and God's grace? Hm? We are way past that, Joshua. Instead of being executed in prison, he agreed to let Braindown Studio Vultures record his agony as he's being crucified. Oh. This is insanity, pure and simple. It's the one thing worse than insanity. Blasphemy. Zuleika transformed me into a child of God. It's time I repaid that debt. I want to bear witness to love's existence. In a manner that all the lost souls on this wretched earth can understand. Why love? If unconditional love exists, then so must God. It's time the world was reminded of His divine presence. Think of the millions jacked into their feeds like livestock. The children growing up in gang-infested streets. Do they know love? Hey. Think of the joy toys on Jig Jig Street. Puhdistaja. Corpos in their offices, murderers who stalk the streets. I want to reach them. I will reach them. And think of paid killers like you, V. Have you known love? Do you know what it is? Hey. Kuka kysyy? Mother's home. Joshua Stevenson. Ketään ei kiinnosta. And who are you? This who we've been waiting for? Yes. Mä oon tästä tämpäin niin perseestä tota äijää kohtaan kuin mahdollista. You. You murdered my son. That is something I can never forgive. I truly do regret the pain I have caused you. Out of my house, now! Just go, please. Oli muuten jäätävä snowseli tällä muijalla. Emme voi vielä luovuttaa tässä kohtaa. Please, Mrs. Elamar. Niin kuin mä haluan kyllä olla perses tätä äijää kohtaan, mutta mä voin vielä luovuttaa tehtävää. Mennään sit vittuun täältä. No.
No niin. Tulihan se herra sieltä. Hiljainen hetki. Toivottavasti mulle maksetaan tästä paskasta. Just wish I could have talked to Gloria. Turpa kiinni, mä eikö kuunnella. Somehow I thought she'd find it in her heart to forgive me. Time to grab a bite to eat. Joo, agree. Ah. Who can blame her? It's not easy to forgive your son's murderer. Stevenson, we all knew how that would end. If you forgive anyone their sins, they are forgiven. If you do not forgive them, they are not forgiven. I stand like a logist. Really want to do this? Get nailed to a cross? Yes. It is something I must do. Saisimme naulata. For if this won't shake the world to its core, anna mun kysyä sillä, saisimme naulata. Collective nightmare, then edes yhden käden vaikka vankin. Can I hit the first nail? Jos pitäis pelistää tänään, niin voice activation tai semmonen voice recognition. Skip ride kyllä tähän väliin. Take Stevenson inside, grab us all a table. Need a word with our story. Ja niin hitaasti, että me mennään nukahtaa. Wait up a sec, I wanna talk. Mm-hmm. So, what do you think about our next big BD star? He's got some organic chips loose. Needs psychiatric help. Hmm. My thoughts exactly. But it's too late for that. Mm-hmm. If he's as crazy as you say, why is he so important to you? Because Stevenson's got a little something that's in short supply, but in very high demand. That little something's called authenticity. And that brain, composed entirely of cat shit at this point, he truly believes what he says. Huh. Sounds like the perfect BD actor. Mm-hmm. And one incapable of fucking up in any way. Stevenson could be a fat old fucking gold vein for our studio. And that's my concern because... You're fucking with his mind, asking probing questions. You're making him doubt, and most importantly, jeopardizing my investment. Like so I'm prepared to pay you double what he's promised you to quietly walk away. Don't do it, V. Fine. Rahan takia mä tulin tähän tehtävään. Very wise choice. Fucking pathetic. Don't fall in. I'll tell Stevenson you said goodbye. I'm sending the coordinates of a vehicle that went dark near to where you are now. Okay. Thanks, I'll try to find it and reset. 43 tonni. Rancho Coronado. Stropy Rancho Coronado. Anna tonne, ei sinun mennä sisään. I heard. Oh, no. Wait a minute.
Mene töihin. Sa... Oh! Siin kaikki. Ei täällä vielä yks. Critical headshot 3,5. Sieltä mulla teki damage. Mulla alkaa levy kertyy vissiin pikkupiljaa. Live free, die hard. Joo, kalastikään toi Delamain tehtävä. Se on niinku laiva tää auto. I could probably use your help. I could really use your help. Can we meet? Tell me when and where. You don't know how good it is to hear that. Yes. Swing by the Aldecaldo's camp. I'll explain it all. Aldecaldo? Thought you parted ways. Look, it's a long story. Just hurry over. I'm here. Time to go home. Delamine's asking for you. Back down now as they stand screaming. No, impossible. Leave it to me. I'll silence it. So, the slaughter. Very well, Judgment Day has come. Swift, severe, deep. Try the plumbing. I don't need yikes. Help me! Älkää nyt. Mun te... Ei vitsi, se jäi vielä yks. Ei vittu. Mä oon kyllä vähän ongelmassa. Tää auto ei enää myöskään turha hyvässä kunnossa meina. Älä nyt viitti, että tuli joku savukranaatti. Ja. Stop screaming. Perhaps I ought to return after all. I need support. Only one with chaos within can give birth to a dancing star. Clarice? Shut down. I just re-established contact with the missing vehicle. First class. I shall forward a share of your fee. Kuolen tänne sun takia, ja siitä se luultiin.
Se kaikki outoton. Ei joku hardilla. Ei mulla tommosia rahoja ole. Minkäs tehtävä mä sit menisin tekemään? Raides on tää. Kyllä danger high. Mutta toi on kyllä rikka. Voisin tehdä tän, koska voisin mennä käymään kämpillä anyway. Villeport. Kukaan käy juotavaa tässä vaiheessa. Mä pelästyin, kun toi ikkunasta tulos ja et siinä oli joku tossa niinku talon ulkopuolella tossa nurmikolla joku seisomassa musta huppari päällä kattomassa tälleen, mut se olikin mun roskakori, mikä heijastui sit ikkunasta. Barry. Am I remembering that right? Who is it? V, your neighbor from upstairs. Remember me? Talked about Preem Rides. Back then you were pumped about the Mizutani Shion. I said it was for flash posers. You don't forget a gonk thing like that. You gave me this look. I was about to hightail it to the Badlands right then. Kung Fu. I remember. What I want. Wanted to see what was shaking. Friends say you never leave your unit. Think I've got an inkling as to why. I've seen that look before. It's all too common among people like us. Like a paskast. Us? You don't look like it. Badges don't get a monopoly on loss. You see death every day in my line of work. And you get used to it, of course. Until it hits someone you're close to. You too. En oo käynyt nyrkkeilemässä muuten kyllä. Come in. Tai mä kävin silloin kerran, mut se tehtävä bukas, mä en voin suorittaa sitä. I lost someone close to me too. A damn good friend. What do you mean, too? Wait. What's about Andrew? He, told you about him. Best bud I ever had. Known him my whole life. Only person I could spill to without being judged. You didn't have anyone to unload on at work? How about Petrova and Mendez? Petrova's a decent gal, but she's not good with this stuff. Mendez just doesn't get it. He thinks us blues need to be tough. Can't bear the sight of a kid getting murdered. Born with pussy genes. Damn right. But you told him about Andrew. Honestly,
Thought about it a lot. Anyway, they don't know everything. Better that way. You have to forget that. And this is right. You gotta toughen up. Tell the world to go fuck itself. Right. So I'm just supposed to forget. Yeah, that'll go out of us. The kid. Even Andrew. He's gone and you're here. It's time to stop living. Tuli väärä vastaus. Don't change anything by sitting here alone, wallowing in misery. I think we're done here. Suit yourself. Damn. Sign up for our platinum plan today. Because you're here. You talked to Barry? He finally decided to get his shit together? For cry out loud, we had a little chat. He seems chilled, but seriously down in the dumps. He's got a bone to pick with Mendez. What? So why doesn't he say so to my face? Got no idea. Ask him yourself. You fucking bet I will. His little temper tantrum must be over if he's spilled to you. Only thing I don't know is whether to give him a taste of my fist or a shot of Boomalong. Thanks for your help. This is for your trouble. Poliisit hyppii rahassa nähtävästi. Mikä mä sitten mitään tekee? Otan tää sitten. Ei mitään. Valtion puolesta semmoista hirveä happokolikoissa. Eiks tää ollu ikonikki? Mä muistan, että tää on ikoni. Noist vaan tuho. Ihan sama. Tää on ikonikki no ainakin. Okei. Okei. Veterans helmet. Miks mulla on tää? Mitä täällä on joku? No niin. Miks tää näyttää vieläkin, että täällä on jotain uutta? Tai sillä... Tää näyttää, että täällä on yksi. Sit pystyn mä craftaan jotain järkevää. Oo, niin mä pystyn aina craftaan nää epikit uudestaan. Tai ikonikit. Nyt mä alan ymmärtää tätä peliä vähän paremmin. Mä craftaan tässä näitä nekomatoja muutama, niin mä varmaan saan semmosen, mikä on pistää käyttää. Mulla on näitä osia ihan sikana. Eiks mun kannata vaan craftaa periaatteessa.
Anta craftaaseksipa. En mä tiedä, onko tää fiksuin mahdollinen tapa tehdä tätä, mutta... Mut ainakin tää on sikana parempi kuin toi jäli. Nää on vielä parempia. Niin, nyt on paras käytössä. Ei. No. Mistä näyttää, että toi on niinku... Eikö nyt se on paras? Noni. No joo, noni. Mä saan näistä ihan sikana lisää noita komponentteja. Mun pitäis varmaan vaan craftaa jossain välissä niinku joku 3 tuntia. Mä en tiedä, mitäköhän mun kannattais niinku oikeesti craftata. Mutta mä voin vielä upgradea tätä. Ah, en saa enempää. Mulla on ihan sikana näitä osia. Alkaa kyllä maksaankin pikkujätsästään upgradeaaminen. Kun nyt. En mä kyllä tiedä paljon näitä kannattais vielä oikeesti niinku... ...vähäs... ...craftaa sillä. Onko se niin hyvä? Toi on hyvä. Improves damage and all damage related stats of crafted weapons by 5%. Ja sit mulla on toi, niin se on niinku 10%, 15%. Ja nyt mulla tota... No niin... Tää on vielä täällä. Noin. Tähän scope. No, noin. Nyt mä oon valmis. Mulla lähtee Ouna. En mä tiedä, missä mä tulin tänne kotiin tekessä, mutta... Välillä on vaan kiva käydä kotona. Joo, taas voin käydä kattomassa Barry. Ei nuku edes päätyyn. Mä en saa vieläkään tätä. Mä jossain kohtaa korjaata. Job failed. Fuck. Se vedet ihan nappiin. Mistä mun pitäis saada näihin rahaa? Mulla on ikinä tämmösiä rahoja. Vai saa... Ei kun siis noin on vaan niin, noin on vaan ostettavia. Mä teken tämmösen nyt.
tää on tää tehtävä. Tässä tuolla nopeammin. Voisiks juosta lisää? En. Mini däpeä kun juoksee sivutta, no niin skoama oikeesti. Voitko keskittyä olennaiseen? Mini däpää ja... Sori. Mulla on täällä vähän ongelmia näiden aseiden käytössä. Ja käsittelyssä. Calling all NCPD subcons. Suspected organized crime activity observed in the region of Goldsmith Street. Scavenger presence reported, led by one Barry Alkin, wanted on charges of first-degree murder and illegal trade in cyberware. NC authorities offering payment for neutralizing Alkin and his accomplices. Siinä olisi ollut tommo. Ei vittu väärä ase. Tässä on bordellissa näyttää ne kaikki lillot, mitä niistä vie. Mä oon käynyt jo. Tähän se on. Oho, väärä näppäi. Väärä näppäi! Tieni tonne parkoura. Missä mä tänä kirkas? Täällä on tästä. Ei. Muita ideoita? Tuolta. Fiksu. Hahmo astma, eli kunni. Olaa! On kiipeilijä, bro. Blood pump. Niin kova kiipeilijä pro, et jäi just jumiin. Älä nyt jaksa oikeesti. Nimenomaan. Ne vaan antaa vauhtia. Niinku täällä ei oo jotain piilotettuna. Tiesin. Tää on hienompi. Mulla on vähän samanlainen takki meinaa.
Go to Chick Chick Street. No, no go. Go to side shop. Väärä, väärä. Tää on nopeampi. Mitä? Tää mun oma pyörä yrittää tappaa mua. Tää auto tähän tuli. Onks toi astmaatikko? Tolle ensi kun mä käyn niissä bordelle, sen takia mä en käy niissä. I know my implants, including the black market stuff. Faulty series, got recalled. Still selling it on the street though. Hey! Listen! Just our luck. Go! Just go mow him down! Chill, Shum. Gone in a sec. Se auto pysähtyi nopeasti. Tell me to chill! It burns! Fuck, it burns! Chill. I'm doing what I can. What I said to my output, she didn't like that too much. Jesus fucking Christ! You really gotta keep yelling like that. You even know how much it hurts? Like I'm screwing a goddamn pencil sharpener! Well, suffer in silence, Chum. Heard what doesn't kill you makes you stronger. Real fucking funny! Täällä varmaan haisee pekoni täällä autos vähän. Grillimakkara. Faster! Hey, you after! I'll call you! But... Vittu mut skämmätti. It hurts! It hurts like a motherfucker! Mercy! I did nothing to you! Tässä mä oon skämmätänyt. Mä tiedän, nää on skämmitehtäviä. Mä tekee heti tämmösen tois. No scamming tistan. Jos sä sanoo, että mä maksan myöhemmin, niin mä sanon, että haista paska. Ja lähden pois. Epistrophe Northside. Alright, täytyy muistaa. Mä teen tuon tän jälkeen.
Vision seinä. Lovely neighborhood. Right. What in the fuck? Maelstrom's got a cyber psycho problem. I want him alive. You okay? So really try here. And be careful. Maelstromers are crazy. Psychosis eyes. Or not. The hell is this? Got a bad feeling, V. Better look around. Mitä tässä on luuttia? Tässä on vaan toi. Nice. Beats protocol. Viis. Grimy. Grimy. Search the area to collect info machine. Ritualist chart. Tää on generaattori. Mikä tää juttu on? Kukaaks tää tehtävä? Vaan puupää. I don't think so. Tuntuu, että tää pukaa. Tää ruumis pukaa. Ehkä mun pitää vaan heittää tää tonne. Okay.
feeling, V. Better look around. Noin, nyt tuli se sardi. Mä en saanut sitä viimeksi sitä sardia tolta. Oh shit. Ouch. Yes. Oh. Oi saatana. Kaukana musta. Satuttaa. Se on jotenkin ihan sikana dottia. V, we got company. Toi tyyliin vansottas mut. Mä menen tonne high groundiin nyt, ei se varmaan sinne teleporttailen tolla. Alla tuolla jumissa. Mitenköhän mä bukaisin tän sillä, että mä pääsen tän läpi? Menen tän näitten putkien päällä. Spawnaa tänne mun alla. Ihan siin kävikin. Mä oon liian kaukana. Mä oon liian ylhäällä. Näin semmoista jossain. Tossa. Ei vittu, en mä näe sitä täältä oikeesti. Ei tää toimi tällä. Entä toinen?
Ai se ampuu takasi. Mistä se sai aseen? Lataan myös välillä. Paremmatta. Au! Ei, näin ei saa käydä. This is bad. Very bad. Tapoin itteni tuolla vittu karasulla. Miten mun pitäis voittaa toi? Oikeastaan mahtu voittaa. Mä just upgradesin kaikki mun kamat niin hyviksi kun mä saan ne. Tää on mahdoton. Ei tätä voi voittaa vielä. Mitä tää on vaan myöhemmin tänne takas. Mä kokeilen vielä tällä aseella. Toi hiilaa. Munkkari. Mä pystyn häkkään. Ei mulla mitään hyviä häkkää. Koelen vielä kerran. Sitten mä voin juoksen pois täältä tuntekentä myöhemmin. V, we got company. Sardia. Mä otan mitään sardia. Sattaa niin paljon. Au. Vittu kun mä en tiedä mitä nää granaatit on. Mä en muista mitä nää tekee. Siinä.
Niin on resetannut, mä tiedän. Mutta ei mulla muuta chanssiä. Siis mikä vitu sardi? Mä menen kattoon uudestaan sen ylös. Siis joo, mutta kun tää on vaan tää, tiedätkö, tää... Ei tää on mun mielestä toi Crack-rituaalista Shard. Tässä on vasta ton jälkeen. Joo, ykset tuli. Siis tää on vaan tää, missä saa rahaa. Otan jo itteni. Tänne, ja sit mä vaan... Heti kun se spawnaa... Vittu. No niin mä haluun mennä sillä, että se ei despawnaa. Tää on niin perseestä tää dashi juttu tässä. Se tulee aina kun sä tuplaklikkaat. Näppäin tänne sit tulee. Noni, näkyykö se jossain? Sieltä se ilmestyy. Tulee vähän pitkäksi noin aada. Ei ole aika hyvä. On melkein kuollut. Helppoa kun sen osaa. Helppoa kun sen osaa. Ei oo mulla muuta sanottavaa. No niin mä sain siltä sen saarin. Älä nyt viitä toi bugas taas jotenkin. No. Sitten hard found on sarja. Mihin ne menee vittu? Sarja. Mikä sen nimi oli? That's others. Shard. Bird. Other. 3, 2. No tässä. Ehkä se menee tästä. Ehkä se ei mene. Sitten Shard Found on sarja. Shard Found on sarja. Se ei oo tuolla. Shard. Sarja. Jompikumpi sana. Mä en millään jaksas käydä näitä kaikkia läpi meina. Ah, nää voi vaan klikkailla läpi. No sit. Nää voi lukea joskus paremmalla ajalla läpi. Mikä täällä on nyytä? Älä viitti, että tää bugaa taas jotenkin täältä missioni. Mä joudun tappaan ton uudestaan.
en sentään. No niin, siitä crackta rituaalista saada. Saatana. Ja vittu se saa. Tää näkyy vieläkin tolleen. No, niin mä otan ton. Ah, se oli vaan siinä. Tää vaan varmaan pukas. Anyway, tehtävä puutti. Puuttia jäi tänne vielä johonkin. Hyvä duuni. Ja. Mä just pelastin sut äijä. En nyt sua heti perään tappamassa. En mä oo semmonen tyyppi. Näitä dollareita. Dollareita. More dollar. Pidä taukoa, en tuu mun DMS. Direct messaging system. On rääde. Lie hullu, kun tulee vaan ja ampuu kaikki. Tulee vaan ja pelastaa. On yhä hengen. Oma henkensä uhalla. Ja toi toinen ei edes arvosta sitä. Kannu. Miks tuolla ei ollu mitään siistiä piilossa? Vähän ärsyttää kyllä. Tuolla oli. Täällä oli tonkin puolesta. Hyvä. Hyvä peli. Vieläkö täällä olisi jotain herkkuja? Tuolla olisi vielä jotain herkkuja. Yks tommonen äkäinen ashtray tosta. Pistetään röökiks. Hyvillä mielellä. Niin, jota tuli puhelu. Ne olikin. Tässä. Mine. Keep an eye out. For unknown reasons, the coordinates came through corrupted, so I'm unable to determine the precise location. Epistrophe Northside. Epistrophe Northside. Recorded aloft. Recording a
Siellä meillä on mun kaveri. Se on mun vaikutusvaltainen. Tää ei ollu mun shit. Moottori jyllää, kulkaista voimaa. Brrrr. Nyt se muuttuu. Find the hidden element cap. Ainakas se, että... Tallessa. Kai. Siinähän se. On niin fiksu. On niin fiksu. Stop where you are! Easy. Here to help. Not one step closer! You hear me? Damn it. Lost him. Hey! Slow down. Got a 245 here. Assault with a deadly weapon. I repeat, assault. Ihan hyvin, jos on päässyt. Tän avion välillä kyllä vähän perseestä. Ha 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 ha. Epistrofi on 5/7. Nice. Tämä nyt mä. Level up. Toi on kova. Ah.
Tästä tulee joku hullu craftaajaukko pelkästään. Ehkä se ei haittaa. Danger low. Tänään voisi olla menemättä tuota main story hirveästi eteenpäin, jos me nyt tekis vaan näitä kaikkia sivutehtäviä. Mä oon mennyt aika varmaan jotain silleen loppujen lopuksi aika kovaa vauhtia jotain. No, päätarina. Onnet on niin kova. Pari kättä. Olikohan se siinä? Tossa on vielä ainakin läppäri. Mitäs jossain vaiheessa vähän tutustun noihin modeihin ja kaikkiin noita, mitä ne tekee vähän tarkemmin. Musta tuntuu, että mä missään vielä tästä pelissä jotain meinaa. Smoking crotch? That's one way to put it. Anyway, just calling to say I transferred the funds. Tonni 500. Thanks. Oh no, thank you! PD. Löysi tolla saa kaks. If it weren't for you, I'd... Oof. No problem. Mulla oli ihan sikana mennä noita quick hack komponentteja. Mitä mä olin menossa tekee? Tekään toi. Toimesta.
mun täytyy muuta hiila. Initiation. Want to know more? Check what I attached. Hello, I'm Jillian Jordan. Welcome to the World Report on N54 News. BD. Se. Ei vittu, mä kuten totaalisesti. Taas tosta. Mis? Se. Mä saan tuolla kujaa. Mistä toi löi sen? Ai ja näkin. En mä tiedä, että on näin hyvä tää ase. Tai niinku toi pingiability. Tuo on ihan broukka. Voi vaan tyhjentää koko kämpä yhdestä huoneesta. Kreatine Max. Kreatine Monohydrate.
Ah, jotain salihirmuja, ilman kun se hävisikin noin helposti. Estomake, nimenomaan. Ampuks joku mua? Tällä kertaa nyt varmaan aika lailla luutettu. No se olisi kiva, jos noissa koneissa olisi joskus jotain niinku, että sit tulisi jotain. Kävimme tuolla. Viis. Fuck. Kuinka paljon luutti? Kun mä saan jotkut oikeesti hyvät kamat, niin sit mä kyllä vaan upgradean niitä tai craftaa semmosia, jos mä pystyn craftaan niitä, mitä mä oon käyttänyt. Kyllä mä pääsin joka mestaan täällä, kun mä oon niin kehittynyt ihminen. Server computer. Steal data. Don't mind if I do. Escape. Not quite yet. Tänähän tuli joku. Missä ikkuna on? Tää on vielä luutti. No problem. Ja Street Credit 1 nousee. Ase pois kädestä. Voisi tappaa noita. Sekin ihan ok. Okay.
sen juokset tuolla. Ja ton läpeä voi ampua. Kannattaa alkaa ampua. Tää tuli vähän liikaa. Älä nyt täältä alusta. On nyt sen tehtävän jälkeen, olethan. Olethan. Tähän meni pitkän näppärästi. Siis olihan tää nyt tota... poliisella, no ei vissiin kannattaisi. E9, yksää. Yksää, E9, kaksi tällä kertaa, parempi. Mut ne aggros muuhun ne poliisityypit tai ne. Get closed.
Ei! Oli väärä. Se skannaa vaan mua. En mä ehkä halua mennä tonne, että vähän... Näyttää pahalta paikalta. Niin, ehkä tää voisi olla hyvä luuttia kyllä. Pääsinkö mä jotenkin tuohon? En kyllä päässy. Ei tää mikään Assassin's Creed. Tossa oli se fast travel. Johonkin tuonne kaupungin puolelle pois mennä. Jaksaa enää tuon landelife. Tuolla olisi aika paljon tehtäviä. Tossa on aika monta tehtävää. Mega building. Missä viitossa toi mopo nyt menee? Listen to that guy. How'd you rate his chops? Pathetic. Can barely hold the thing. I ain't a musician, but even I can tell that sloppy stuff. Ladies and gentlemen, a critic. Ain't half bad. Guy's hurt, got something he can't take, and it shows. Could stand a little more stage presence. Fingering's all wrong, loses his tempo more than he keeps it, but not bad. You really know how to give a guy a compliment. Is that how you got your start? Street busker with big dreams? Don't make me laugh. No time for playing my way to the top. Was too busy shaking the world awake. Being at the top can be worth it. You wanna shake the okay, world, no, huh? Oh, world's gotta feel you first. And you pay for it. You spend your lyrics laying waste to the big record corps. Who's gonna sign you then? But give up your ideals, and no amount of Eddies can buy them back. All right, princess. At least you played some gigs. Saw those memories of yours. True. Played where we could. Parks, old factories, underground clubs. Had an audience from the start. Some recorded our stuff, didn't even know who we were. So, you're saying some old samurai bootlegs are still floating around town? Cosmolets? No idea you were such a materialist. Could almost cry. Almost. Jokes aside,
think those tapes still exist? After all these years. You know, Rainbow Cadenza's not far from here. Club we played till the band fell apart. Great spot. Place for people with their heads on straight. Maybe they'll know something. All right. Hyvin soitettu, ja voisin tippaa sen rahaa. Boxing, shootouts, black ops, interrogations, amputations. No. I mean something like, well, you know. Fetishes. No, come on. You know what I mean? No, I don't. Think I'd be doing this job if I could read minds? I want to know what it's like to kill somebody. Sick fuck. See? Wasn't so hard. So, got some classics from the last corp war, or armed robbery if you're looking for something fresher. What are you looking for? What have you got? Any special kind? Let me put it to you this way. Those who know, don't need to ask. Looking for a Ripper doc. Goes by Fingers. Heard of him? Fingers. Sets off a buzzer. Tell you that much. Know where I can find him? Not a clue in the world. See a woman here with blue hair? My customers are mostly uglier. Usually of the old male pattern balding variety. If I'd seen a young knockout chick, I'd remember her. Just like you do, probably. The television. Not one step closer. Here to see who. Got a message for Fingers. Comes from the Tiger Claws. And that message would be... Two None things. Of your business. Urgent and confidential. Meaning? Meaning you've got a choice. Oh yeah? You either get your shit kicked in for being slow, or for being a nosy prick. Fine. Let him through, Sludge. Turn off the lights. Under the influence of drugs, dead. Gracious creature! And to benign! Blue, huh? Probably a cephalical cream the world with veins with bloody stain imbrued corporate. It, 24 it hours, the king feel no of pain, all we own. Barely remember a thing. I yeah? pray to him, shut for thy Who peace! Can blame him, Arise! Sounds like paradise. Mm-hmm. Sama tuli itsellekin mieleen. Fingers. Know where I can find him? If I could, I'd swap, you know? Why does everything have to be so damn convoluted? In the end, only I got left are shredded cables and empty bottles. Mhm. Selvä homma.
scared of your skinny ass? You will be when every box in town descends on this shithole. You got a financial pain? Tässä on se vaihtoehtoinen entranssi. Fine, I get it. Everyone's got their breaking point. Just pay me what you owe me, and you can fuck off to greener pastures. I don't owe you shit. You made it all the way here, huh? I really want to talk to Evelyn. Hello! There's a line! Hello, no, turpa kiinni tämä hakkaan sut. Sit your ass down and wait your what turn! What are you doing here, Judy? Same thing as you. Looking for Evelyn. How'd you know to look for Evelyn here? Got friends in Cloud. Word spreads out of there quicker than the clap. Meaning? Friend told me what you dug up. So here I am. Locks don't happen to have fingers in their crosshairs. No, why? Heard Joy Toys come out of his clinic in worse shape than they come in. Yeah, well, can't solve all the world's problems at once. Uh-huh. We're gonna be here forever. I just know it. Yep. Not me. Someone ain't messing around! What the hell? Hey! This isn't some esquife den in Pacifica! Sit and wait your turn. Where's Evelyn Parker? I know she wound up here at your clinic. Evelyn. Evelyn. Think real hard. Making waves in Tokyo, Sydney, and Paris. You see, my patient here is likely to feel ever so slightly awkward if I leave half her face off. Cutting her a really shitty deal, Doc. Faceplate's got a busted eyelid retractor. Hey, my patient is fully aware of her impending grade drawbacks. Mm-hmm. Consider the alternative. No eyelid at all, no faceplate to speak of. Tell me where Evelyn Parker is. Yes, but I have a procedure I must finish. May I? You can go back and play doctor once you're done with us. Ai kyllä menis tän näköiselle tohtorimme. Sehän totta puhuta. Circumstances what they are. My fucking eye can't wait! There, there, wipe away your tears. Don't want any short-circuiting now, do we? Jep, sä kiitto. You tiger claws! Far as I know, I'm all paid up. We're with the Mocs. The Mocs? Why didn't you say so? So, what brings you here? Mulla se kynnet tohtorilla. These girls know you're chipping faulty implants? You might say so. I'd say they're the very best I can find. See? What's in it for you? Whatever they have to offer. And they always have something to offer. Mm-hmm. You're a sick nimenomaan. Fuck. Know that? Goody on kyllä. Goody on my girl. You're looking for a friend? Ah, oh, can't. Already told you. I'm looking for a woman named Evelyn Parker. Need to know where she is. Step into my office, please. Mm-hmm. Many girls come through here. So many. But let me put it to you this way. I believe in giving each of them the personal touch. Ask anyone. I'm more than a chop doc. See, I know what people truly want. To be flattered, praised, patted. To feel like they deserve it. Of course, I can't remember each and every one. I suggest you start remembering all you can. Either that, or I'll make sure you never forget my face. Two beefers from a BD studio took her,
didn't even know their names. They mentioned a moth of all things. Virtues with the death's head. Said she'd be good for the moth. Need air. I'll be outside. No niin, varmaan haastateltu sisään ja läpi. Olla, tää meni tähän peiliin. Mä luulin, että jotain tapahtuu. Se mun hiukseta ja hattu. Mitäs nää on? Protector. Täällä olisi koomalla niitä juttuja, mitä sä halus kattella. Otin jonkun dildo just messi. Ikonikki. 400 depsi. Non lethal. Hienompi. Nois, nyt alkaa näyttää ihan tappajalta tämä äijä. Tulee oikeesti nähtävästi kantaa upgradeaa vielä tässä kohtaa, että itse meitä ei niinku tyyli ikinä. Löytyy, vaikka mä upgradeisin aika korkeallekin, niin löytyy melkein silti parempia nyt jo. Mä sanon ehkä yhden tai kaksi levua tänään. Aika vihreän näköinen tää Jannu. Aseita ei kyllä löytynyt parempia nyt vielä. En mä käytä. Kattelet. I let her go back to Clouds. Could have stopped her, but I didn't. Don't worry. We'll find her, I know it. We'll fucking find what's left of her butchered corpse. Hey, keep it together. You want to give up now? No. Only lead we got's an XBD. Where's that get us? We also know we're looking for something related to the Death's Head. It's better than nothing. I don't get your optimism. Still sounds like a big fat nothing to me. Need to figure out where they're scrolling this stuff. Gotta be a rat hole of some sort. Doubt they do much shooting on location. Yeah, gotta be somewhere quiet, out of the way. It could be we'll see something to point us in their direction in one of their virtues. Ugh, have to be real gonks to leave a clue. Got a better idea? Matter of fact, I do. A domain called Pleasures of Night City. There's a twin of it on the dark net. Sounds every good. Kind of thing goes on there. Might stumble on something useful. And I got my message. Let me think for a sec. Darknet domain. That's our best bet. Let's stick to the plan. Fine. Here's hoping you turn up something useful.
I'll wait in the van. At terminal. Hey, yo, man, you trying to rip us off? I got 4 bags missing here. That's the cuss I got off Pablo. Don't like it? Take it up with him. I ain't dealing with Pablo. I'm dealing with you. That means you and me got a Lazarus of Night City. Now, I could paint the sidewalk with your guts, but that wouldn't get me what I'm owed. Oh, you want to try? Go on, son. Spasitya! He's still chasing me! He'll kill me. Oh, tänne pitänne. 5-1-1. Helppo. XPD-dealer on the net. Ei. Kickstreetillä. Ah niin, se on tää äijä. What have you got? Virtues. Any special kind? Well, let me put it to you this way. Those who know, don't need to ask. Looking for BDs. A particular kind. Particular? You a badge? Give me the best of the best. The ones with the death's head. Didn't know I was dealing with a connoisseur. Death's head'll cost you, though. Got anything that might interest me? Death's head. Tämä on myös kaikki näitä komponentteja. Incompatible with your software. Ostanko nääkin? Pari tollasta. Ihan läpällä. Pari tollasta. Ihan läpällä. Pleasure doing biz with you. Free! Fuck off! Yeah? Gear looks a little basic, but it works. Hop in. Let me get everything prepped. You make sure the wreath's snug on you. You'll watch while I edit in real time. Hey, V. Ready when you are. I want you to describe what you see. Might catch something I guess. With that kind of fashion sense. Ordered recently. Electric Corp patch on the coveralls. Ordinary box, Decker, Tanaka, Rogers logo. Standard for a trashy. Scaffold. Who knew that sides chopping people up, they were scrolling XPDs. I'm busted, money.
and beat that rich synth guy for Roma. Cheap shit, cold too. Buck a slice. Radio's turned way up. Probably to drown out the screaming. Okay, we're looking for an... Coffee was cold, like from the day before. EC used to fresh, have a big old comp, so? Means someone's grabbing bucket slices, which is not something someone does for the flavor and fresh ingredients. Pizza shares its DNA with styrofoam. Heard shit like that before. Sounds like scavs to me. Saisin saada tästä kaikki. Jep. Saisin saada tästä kaikki. Tää olis täällä yhtäkään. Core power plant in Charter Hill. Gotta make do with this for now. Nothing else to garner from this scroll. To all those Bushido fanboys. No time to lose. We gotta go there. You know the protagonist, Jake? Definitely. Well, ride with me? Level up. To look just like let's get going. A dozen on our way. And sin skin grafts later. She's Jake 2.0. Apparently the actor doesn't mind, but the studio has cried foul of trademark infringement. Immunity to shock. Kyllähän mun tommoseen kannattaa yksi piste käyttää. Still can't shake it. That virtue sample we saw with the Death's Head moth. If all they scroll is snuff, then... Stop it. They'd have to be utter gongs to waste her on something like that. What do you mean? We're talking about a girl who's not only a natural at what she does, but also has got a doll's implant. I mean, that's not a package you find lying out in the street. Let's go. Never did tell me why you're looking for her. How do I know you won't be any worse than whatever's going on in there? Gotta find out who hired her. Whoever they are, I need their help, and quick. Otherwise, I'm screwed. Figures. Wouldn't expect anything less from a merc. Great. I'm glad. Now, can we go? Find us a way inside. I'll hang back, scan the subnet. See if there's any blueprints of the complex lying around. Join you as soon as I find something. Let's link on Hollow till then. All right.
Right. Going in. It's the main building. Did you get everything inside? Almost. What do you mean? Almost. Grab a crate and get your ass moving. It's piss off! Third shot. You still alive? I'm here. Got no time to creep around. Fight! God damn you! Better. Fuck. Better. Easy this. Yeah. Ja mulla on liikaa kamaa. Kakamaa mut vielä vähän lisää. Vielä jäi jotain tuohon. Noin. Nyt täytyy tehdä tila. Näistä tulee tilaa ihan hyvin. Näistä tulee myös hyvin noita komponentteja. Plus 11 plus 4. Jokaisesta. Got the blueprint. Be there in a sec. Try to find a way to the lower levels.
pääsee alas. Tällä katolla on mitä. On vähän tyyllä se katto, jos täällä ei oo. Tuolla on onneksi jotain. Täällä oli kans jotain. Found a way down. You see my position? Yep, be there in a sec. Wait for me. What's that? I'm here. We need to get to level minus two. Bet that's where they're keeping her. Keep donors sedated. If the product fights and segmental anesthesia, no crocodile. Evelyn's? That's without a doubt. Vähän lagaa. Kaatukohan tää? RTL? Jaiks. Mä yritän taas mennä ensin äänettömästi. Do you have any clue what we're baking here? Propylmethionine makes you trip so hard, even an animal would shit himself. Do you really think a little synth sugar is going to hurt? I don't understand why they take it. Nobody buys it because they like it, except for the schizo. So, who buys it? The fucking corp. Something wrong. Kaikkialla.
on niin OP, että tässä ei niinku... Miten tässä pelissä ei, ei oo mitään seiniä tavallaan? Tää on ihan naurettava. Tätä ei saa ampua. Mitä mä pystyn suoraan räjäyttää? Mulla pitäis olla varmaan joku, että mä pystyn räjäyttämään näitä juttuja näiden kameroiden kautta tai jotain. Se on vähän kivempaa. Tähän nyt vielä tohonkin toi. PD. Vies. Kaikki kamerat on nyt pois päältä. Ei mitä se tarkoittaa, on se, että mulla on hyvää aikaa luutat. Get moving, D. Jos vaikka chillaisit. Puutassa tai pinkki. Dekresissä. Mitä ikinä toi tekikään? Ainakin haluan luuttaa, että on niin paljon tavaraa. Takaisin sinne jää jotain hyvää vielä sinne käytävällä.
the samurai days, we'd place ads in this thing looking for background dancers. Looks like you weren't the only ones with bright ideas. It was a veritable gold mine of women. Fair enough. Offline. Mä en ole ihan varma, olis mä nyt säätänyt tota vaan pois päältä ja päälle, mutta nyt se ainakin pois päältä. Häkkiä toimi. F-hack. Noniin. Mä painelin niitä numeroita. Tää on taas päällä. Miten tääkin on taas päällä? Kyllä mulla ilmeisesti dollarit kelpaa. Tää vielä jotain muuta. Mut lisää hyvää tavaraa. Ilman sitten 2,5 tonnia taas siitä. Ruokaa. Aa, näyttää toi vähän pizzalta kyllä. Ihan oikea sä oot. Tosta voi ampua. Lataan just tässä. Jäi vaan! Täältä löytyy niin paljon tätä luuttia oikeesti. Tää on vielä täällä, tää on jotenkin tosi hyvää luuttia. Local network. Offline.
huono osu. Box, yes, box. Odottavaa. Tässä on mitään järkeä, että me voidaan ampua kaikki tuolta kilometrin päästä seinien läpi. Muy bueno. All right, I'm here. Let's find her. Hang in there, Ev. Mä en oo siellä. Tell me when you're gonna yank it. I'll break the link at my end at the same time. All right, let's do this. Wait for my signal. Here goes. Now! Thank God. Ev? Evelyn, you hear me? Let's get her somewhere safe. Fast, which way? I sealed the doors and managed to power the elevators. Elevators it is then. Tänä päivänä sitä tiputti ton pois. Since when do you smoke? It clears my head. Keeps me focused, level. Because when you smoke, you assuage my hankering, too. So don't ever stop. We going in? Yep. What's there to wait for? Didn't go through hell and back just to stand in front of a door. Oh. She's sleeping. At least I think she is. Her eyes are closed and she's not shaking anymore. Already killed her by now if I didn't feel so bad for her. You're mad at her? Why? When you asked me to scour her behavioral chip, I was just about done dealing with your shit. Judy, I didn't have any. I know. Other... It's okay. So I don't get why. You'll find out in a sec. I'll show you the virtue I found. Okay. Show me. Give me a sec while I set the parameters. Guess we'll find out if our doll really did lose her tune.
Come on, V. I'll be the first to admit, this does not look good. Well now, look at you. Hey, how you feeling? You need anything? I'm not here to nag. Just talk. Ei pusketa sitä enempää. Se kertoo kyllä sit, kun sitä aikaa. Have a seat. All right, roll it. Data was in pretty rough shape, not all that editable. Huh. Glad you managed to salvage them in the first place. Needs a second to load. Quality's lousy, but I did what I could. What am I looking out for? Every single piece of tech I see? Security? We need a layout of the whole room. We will get everything else we need from the Virtue. What about his messages? Only if you can do it and be parfait, Bori. It's most important that he suspect nothing. Try to be your usual relaxed self. And if it... Under normal circumstances, that kind of encryption's easy to crack. But not this time. Whoever she is, she's got serious net running skills. That, or someone's working it for her. I think I recognize these. What are they? What am I looking out for? Vive markings. You familiar with them? We need tech, I see. Not enough to know what they actually mean. Heard of who might use them, though. Only if you can do it and who? Only could be the Voodoo Boys, but... It's most important that he suspect nothing. Yeah, I should try to be your usual. The Spillington and Netrunner crew? Hard to find, because they don't want to be. I wouldn't know where to start. Might not be important. Maybe. And if he starts all talking about the biochip himself, looks like I'm going on a field trip to Pacifica. Okay, tuolla tasolla ei ollut muita. Täältä löytyy pari. Täällä piti olla jossain jotain. We will get everything else we need from the messages. Only. On lämpötilaa kyllä vaan. Ehkä se on täällä. Exit the brand dance. All right, I think we got everything. Ei se ollutkaan. What do you think? Looks like Evelyn never told us the whole truth. You're telling me? If I'd known what she'd gotten herself into? I'm so mad at her. Her only job was to record a Virtue. It's pretty damn amazing she managed to organize a full-blown heist. And swipe the biochip from under her boss's noses. So that's where you came in. She hired you. And brought this all on herself. On YouTube. There's one more recording. Wanna see it? Sure, why not? Nothing can surprise me at this point. Mitäköhän tää nyt näyttää? Näyttää jotain pahaa tällä.
Tää on jotain pahaa. What language is she speaking? I don't know. Haitian Creole? It is the Voodoo Boys. Didn't I? Wait, let me see if I've got an auto translator. Meantime, you try to tune into the phone's frequency. See what the other side's saying. Got it. Give it a second. We have to know what they're saying. Could be important. Fine. Just found the auto translate package. Should get along fine with your system. I'll install it now. Ou pensez que Mamzelle a fait nous un problème? On ne s'est pas enragé. En plus, c'est le plus bon moyen nous gagner pour nous arriver sur nous. Faut que nous prenions chance là. Moi, t'as ramené quoi même j'avais, oh. Qui s'il veut amener nous direct sous halt. Vous gagnez un plus bon idée? Très bien. Si vous décidez si okay, c'est bon, vous gagnez ça me pense. All right, disconnecting. I don't get it. What's this have to do with Johnny Silverhand? He died, like... V, you got any idea? Hey, mulla ei ole mitään idea. Honestly, no idea at all. Can you give me a minute? I need to go over some stuff in my head. Of course. Kiitos. These people, what could they want from Alt? How the hell should I know? Got no notion whatsoever? One way or another, everything leads back to that Netrunner. Finding her is our biggest priority. If she knows as much as I think she knows about the chip, she can help us out. Thought you said nothing could help us. Nah, just find us that Juju wirehead, okay? Wait, you got any idea how to get in touch with the Voodoo Boys? I'll ask around, make a few calls. Let me put it this way. The Voodoo Boys wouldn't trust a cat if it walked onto their turf. But someone's gotta know a way in. Well, good luck. I hope you won't need it. Mm-hmm. Thanks, Judy. No, V. Thank you. Mä en oo. Se on ihan tässä vieressä. 100 metrin päässä. Hey V, the NCPD got a call about a cyber psycho and actually sent a patrol this time. But it's been a few hours with no report back. Either those cops got scared and bounced or... Anyway, could you check it out for me? Be much appreciated. Totta kai.
mulla on taas liikaa tavaraa kannossa. Ja kertyy liian nopeasti tää tavara. Tehdään se tässä sitten tällä lailla. Pam pam pam. Tähän on vaikka kuin hyvä. Tämä on vieläkin huonompi. Mikä mulla vie täältä niin paljon tilaa? Mulla on kyllä aika täynnä tää reppu. Paljon mulla nyt tilaa? Se on niinku puolessa välissä, kun kaikki aseet on tyhjennettynä. No joo, vale. Oh, tossa meni paremmat housut kyllä. No ne, nyt on taas aika paljon tilaa lisää. Eiku ja on vaan joku noita kirjoja, sarde. Crafting spec penetrator. Oma. The Endisnier. Tää kaupasta ostettu valmis patenkin maistuu ihan kirvatana, eikä se maistu aina melkein. Sun is down, but I hope you're still up. We've got
not showers in the forecast today. Ho-hum. But hey, at least pH levels are on the safe side. The only threat to your leisurely stroll now is just a bad case of wet socks. Mä tosta pääsin. Kuolihan se. Tuosta peliä sitten. Tälleen kyllä saa niinku paljon nopeammin expaa ja noita kuin raamalla peliä, mutta tuo tarina on aika mielenkiintoinen. Bunch of weaklings indeed. Level up, level up, level up. I can smell your fear. Toi paskaradio soi. Mä jostain niinku tän taloihin sisään tyyli. Mä oon ottanut itämettältä.
jossain tällainen muka ampuu niin sikana. Onko se yksi äijä juoksi? Tässä tämä pitkin vähän matka. Silloin. Mä lähden nyt pois täältä, mä en jaksa nähdä tätä paikkaa. Massia vähän. Tota. Mitä mä saan lisää noit superdekrome? Miks mä en pysty käyttämään sitä?
Enens kidnapped my wife and kids. Help me celebrate. Mielestäni olisiko täällä ollut joku tota toi koodi tohon opään. Mark Sidons on se. The code has been changed to 0000. No ne. Nice. Tuohon ei voi checkää. Miksi mä pääsen tähän taloon sisään? Missä sun ovi on? Vaan toi ja siitä ei pääse. Täällä on jotain hyvää oltava. Wow. Itse esätti. Oliko siinä kaikki täältä? Täällä on oltava jotain. No tossa, niin mä saan sen tarotkortin siitä. Sen takiahan mä tänne tulinkin. Ilmeisesti. Jaha. Tänään vähän lyhyempi striimi, tätä peliä ainakin. Täytyy katsoa, jos mä striimaisin vielä ehkä Escape from Tarkovi tossa. Sit ku...
sit, kun saa kaikki muut hommat tehtyä, mitä nyt... Ei mulla tässä mitään sillään on, mutta anyway. Joo, anyway. Nähdään myöhemmin. Bye bye. Kiitti kaikille, jotka oli mestoilla. Ehkä uudestaan vielä tänään.